Keihäs on perinteinen laji Suomessa. Ja se, että vaarana oli, että se perintö, joka on meillä ollut niin kuin valmennuksellisesti, oli karkaamassa käsistä. Oli hyvä. Suoraviivaisuus vaan. Rauhattomat tuulet lähtee sitä tarpeeksi kaukaa. Hyvä. Tämän keihäsolympiadin ja keihäskohtiloon 2012 tärkein anti on ollut se, että on oppinut olemaan muiden ihmisten kanssa tekemisissä ja sitten keihäänheitto on saanut neuvoja ja vinkkejä ja kannustusta. Keskittäydyt vielä, jaksat 4 heittoa, niin sitten se... Mä oon ollut tässä projektissa mukaan 2004 vuodesta asti, eli ihan alusta asti. Ja kyllä tää on niinku se kokonaisvaltaisuus, mikä tässä projektissa on se kaikkein tärkein anti ja parasta, mitä tässä on itselle tullut. Niin urheilussa kuin muutenkin elämässä. Kuinka liikkuu? Kuinka lujaa pystyy lähtee, laskettelee ja sitten täysille? Niin paljon kuin sielu sietää, että miten pystyy keihään kanssa liikkuu lujaa? Itselleni ainakin siis paljon uusia kavereita ja sitten saanut hirveästi neuvoa tekniikkaa ja muutenkin harjoittelua ja monipuolista tekemistä, se on ehkä pääasia. Pitää haastaa! Pitää haastaa! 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 Ei liian kovaa! Tärkeää, että on oppinut siihen kunnolliseen harjoitteluun ja saanut tietää sen, mitä vaaditaan, että pääsee tonne ihan maailman huipulle asti keihäänheittämään. Katse, Julia. Vähän niin alas sitä lantiosta, vaikka ylällä pidät itses. Maltat vaan sinne jalalle asti viestää vartaloliikettä. Tukeekin. Ei tässä niinku arvoteta näitä nuoria metrien mukaan, vaan tässä niinku arvotetaan heitä kaikkia ja annetaan heille mahdollisuus kaikille kukille kukkia tässä porukassa. Ja kaikki ymmärtää sen ja ovat hyväksyneet, niin se on mahtava homma ollut. Aloitetaan polvennostojuoksulla. Tämä ei ollut vain ainoastaan sen takia, että olemme päättäneet tukea tässä hyvää hanketta sen takia, että se on hyvä hanke, vaan nimenomaan sen tavoite, että se luo jotain uutta, kenties pysyvästi myös tämä meidän suomalaisen valmennusjärjestelmään. Nyt tänä päivänä joukkuelajeissa puhutaan, että joukkueurheilijoiden pitäisi harjoitella yksilöllisesti. Ja nythän me ollaan yksilöurheilijoita, jotka ollaan joukkueena. Silloin se on paljon tehokkaampaa se treenaaminen, kun on niin kuin muita siinä ympärillä, että ei tarvitse vain yksin jossain hallissa treenata, koska sitten se aina menee semmoiseksi puurtamiseksi, jos joutuu yksin. Kyllä se on positiivinen, niin kuin, että on muita ihmisiä ympärillä. Pidä kireellä. Anna sille vastus. Se, josta mä oon hirveän ylpeä, niin kuin tämä yhteishenki, että se on niin kuin ulkopuolisetkin on pannut sen merkille, että kuinka mahtava tiimi tämä on. Kyllä sen ihmisestä huomaa, että onko se omasta halusta siellä mukana vai on se pikkuinen pakkopulla. Ainakin tuli sellainen tunne, että kaikki siellä on sellaisia nuoria keihäänheittäjä alkuja ja hyviä keihäänheittäjiä, että ne on ihan niin mielellään mukana ja että se on hirvittävän tärkeää urheilijalla. Mitä nuorempana se pääsee saa sellaisen hyvän kasvualustan urheilulle, se kantaa kyllä läpi elämän. Kyllähän täällä GS-olympiadin kautta on saanut ystäviä, tosi hyviä ystäviä ympäri Suomea ja varmasti elinikäisiä tulee osasta, ketkä tässä on ollut silleen pitempään jo mukana ja kenen kanssa on ollut pitkään tekemisissä tähän asti. Niin aivan varmasti tullaan olla yhteyksissä niin uran jälkeen kuin uran aikana. Kyllä me jokainen, jotka ollaan tässä oltu mukana enempi tai vähempi, niin me ollaan saatu tästä lajista ja liikkeestä niin paljon, että miksikä me ei sitten sitä viestiä vietäisi positiivisesti eteenpäin, kun me katkeroiduttaisiin ja sohvan kulmaa ja katsottaisiin TV:stä kisoja ja
peukut alaspäin, että kun suomalainen tekee ja kun joku muu tekee, niin sitten me taas ollaan hurraamassa. Että me jaksettaisiin tästä pienestä kansasta kuitenkin kannustaa ja ponnistaa jokaisella omalla sektorillaan niin viedä sitä perinnettä eteenpäin. Se on sitä. Näin mä kokisin tämän asian. Taas kun pannaan poikain päälle olympiapaitaa, niin Purra osaa leijona ja kynsiäkin taitaa. Siniristilippumme hulmattaa ja taas koko maailma kuulla saa, että hei tämä olympiaottelumaa, hei tämä sitkeä sinnikäs maa, hei tämä Suomemme urheilumaa, hurraa huutomme saa.